Au, se on Harevalampsiko täällä. Tänään teemme ruokaa nimeltä puljukon oksennus. Tästä puuttuu nyt porkkanat. Tämä on vähän semmoinen köyhä versio, mutta älkää antako se häiritä. Ruokavinkkiä siis tulossa. Täällä meillä on vesi kiehumassa. Ja katsomme, mitä saamme tästä aikaan. Laitetaan kamera alustalle. Alustalle tosiaan. Se on siinä. Ja täällä meillä on sipuli. Kuoritaan sipuli. Kaikki se on vittuuseen. Sitten tästä näin vaan. Au. Me laitetaan tuonne noin kiehumaan. Tää peruna on ihan veressä. Se kakka. Katsokaa mun sormi. Näin tehdään puljukon oksennus. Meikäläisen erikoisruoka. Vähän tämmönen miedompi tapaus. Ei tehdä ehkä ihan niin isoa satsia kuin yleensä. Kyllä kelpaa. Kato, verinen peruna. Näitä nyt sattuu. Kato. Katsokaa tämän aivan veressä. Mitä tästä tulee verran? Yksi pieni hipas. Vähän sormen päällä tiirtyy saman tien saat hirveä veriputous. Se on ihan perusjuttu aina, kun meikäläinen alkaa kokkailemaan. Jos mä menisin Instagramiin, niin tässä olisi hyvä kuva. Jukka ja peruna.
todella tämmönen mietoversio tästä. Eli ei nyt liikaa sitten. Kuitenkin olen syönyt jo viimeksi viime yönä. Eiköhän nää riitä sitten aika pitkälti. No vitu perulla on ihan veressä. No onneksi näitä ei tarvitse olla sieltä. Kattokaa mun kättä. Tästä näin vedellään. Saatana halki poikki. No, perkele. Nyt tuli uusi halki taas. Ei tunnu missään. Suomalainen mies sekin vielä pelkää. Perkele. Lauta paikallaan edes, niin se olisi ihan itse asiassa. Ai, taas tuli sormeja tähän. Ai, ai, ai. Älkää koskaan kokkailko kiljutäisen. Mutta kannattaa käydä näin. Siinä vaan on. Sitten vaan seuraavaksi makkarat. Niin se on hyvin pitkälti siinä. Oi. Vittu kun lipsaat. Kattokaa mun kättä. Näin käy, kun mies lähtee kokkaan. No, makkarapaketti laukkaa. Vähän Wilhelmiä. Juuston grillimakkara. Voidaan mitä kolme tästä näin. Siivutellaan tästä näin. Kyllä lähtee. Aha, tämän mennessä tuli jotain ylimääräistä mukaan vielä. No, se on. Tuonne piti vielä jotain muut heittää. Ai niin. Tässä on tämmönen hyvä tuote kuin Texas Pete. Lirauttelemme tätä tänne. Ei liikaa. Sopivasti. Minne se putosi? Minne hän putosi? En tiedä, aivan sama. Eli tässä on tämmönen savutsilisysteemi. Rottelemme sitä sekkaan. Tai joku pappamiehen tuote. Ja sit löytyy tämmönen Barbados. Pikkusen sekkaa sitäkin. Sitten otamme täältä vähän suolaa.
suolia. Ei riittää ihan hyvin. Jauhelihaa maustetta. Laitetaan sitäkin vähän. Ja sitten maustettua jauhettua maustepippuria. Laitetaan sitä pikkusen. Chilimausteseos. Ja sitten vähän hämmennellä. Blurps, blurps. Tässä tuli kokkailuvinkki tähän väliin. Ei mitään näihin kuviin ja näihin. Tunnelmiin.